jatkamaan minun omaa juomahaastettani. Ja tämä on semmonen, että äiti mene pois. Okay. Tämä on semmonen juomahaaste, että me tehdään juomaa. Ja sitten me juomasta niin juomme. Ja hän ei saa nähdä, että mikä se juoma on. Jos hän arvaa mikä hänen pitää arvata mikä hän on ja minulla on sama juttu. Joten mikä minä olen? Niin Mun pitää arvata, että mikä minä olen. ei vaan mikä juoma se on. Mä oon varmaan ihminen. Ei vaan mikä juoma se on. Okei. Okei. Tää juomahaaste menee hyvin. Okei. Ota sen meidän, ettei me nähdä. Okei, haluatko sä laittaa 2 juomaa? Ei kun mä voin ottaa. Okei. Sä et saa sitten nähdä. En mä näe mitä siellä on. Joo, te tiedätte. Rappakalli. No, te tiedätte. Tästä tulee muuten niin kovaa. Tuleeks paha? Mä uskon. Tai uskon. Semmosen pahaa, että et sä tiedä sitä. Ja mä sit kerron, milloin se on valmis. Mä sit kerron, että sä oot aivan semmotti, että milloin. Ja ne ei oo jääkaapista. Sä voit mennä tohon meidän kaappiin myös. Ja sit minä sit kerron, että se ei oo ehkä vielä valmis. Hetki. Ei. Ja mä laitan nää näytteet pois. Et sä näe mitä ne on. Noniin, älä nyt katoo. En mä katoo. Mä sit katon videosta, katoit sä. Sit voit juoda. Okei. Tästä tulee kauhea. Tässä on jotain pizzamaustet. Sitten tässä on varmaan sitä paprikaa. Eiku pippuri, mitä se onko? Ja tässä on soodavettä. Aivan oikein. Ja tää me voidaan heittää aivan likoon. Ja sit voidaan se paha maku laittaa pois. Ai, sitten Nike vuoro. Joo, niin menee. Nikke. Let's go. Okei. Toi on sit mummukki. Sitten ihmeen Nikke. Joo, tää on sit mummukki. Ihme Nikke. Joo, muistat kai. Joo. Nikke ihme mies. Today in the Royals. No, mä en näe mitään. Hyvä. Sitten sen noitten paistinpannujen paistimen yläpuolella kaappi, mistä saa mausteita. Elikkä tuossa jossain. Tuossa noin. Eiku, miss? En mä näe. No, ei mitään väliä. Kun hait vaan katoo. On tärkeintä. Kun hait vaan katoo. Vielä ihan sekka. Ja sitten Sekunti meni jo. Okei, no 2 sitten. 2 sekkaa meni jo. Okei, no. Sitten ihan kohta. Kun mä en näe mitään. Nyt. Nyt on. Ei väärä lasi. Väärä lasi. Onko hyvää? Soodavettä ja maitoa. Väärin. Soodavettä, vettä, sitten oli vielä jogurttia, vaniljajogurttia ja sitten oli vielä mysli. Okei. Sitten rolling.
Tässä on tämmönen kosta, kun arvoit väärin. Vittu vähän päälle. Okei. Noniin. On nyt vaan aivan rauhassa. No niin, nyt sä laitat tän hupun kaapata. päälle. Ja tää Niin. 5 minuuttia on jo aika paljon mennyt, koska me ollaan haettu näitä tavaroita. Okei. Is the rolling? Hating, rolling the everybody fire rolling, is rolling the 18. Mä en tajua mitä tää tulee olemaan. Tulee olemaan jotain ihan kamalaa litkua, mä voin sanoa. Koska Nikka on niin petollinen. Miten sä näit, että mä olin tässä? Kun mä tunnustan sen. Niinku se läpinäkee, mutta se läpinäkee vaan mustavalkoista, niin se ei tiedä mitä se on. Toinen puhti jo pois tieltä. On nyt vaan hiljaa, äiti. Oo. Rolling the one gun. Is the rolling? Ei vieläkään. Kato poispäin tonne. Kato aina myös poispäin varuilta. Ja pidä tästä kiinni. Noin, hyvä. Noin. Saa katsoa. Ei katsoa. Ei se on mun. Tää on sun. Kanelimaito, soodavesi. Joo, se on oikein. Sitten kaadetaan molemmat. He. Kosta kun arvasin oikein. Kosta kun arvasin oikein. He. Ampumissimulaattori 2000. Niin kaikesta. Noin. Hei, älä ammu mun puhelinta. Se on veden kestämätön. Okei, sitten. Mites? Tää oli. Otetaan me vielä yksi. Otetaan. Vedetään vielä Yhdet. Joo. PS. One bottle. Yhdet. Noniin, sit Nikke. Nikke the gamer. Nikke te gamer. Hashtag. Hashtag no noin. Se kuuluu. Se tulee niin kuulia. Että ei kuulimpaa voi tulla hyvä. Ei kuulimpaa, ei kuulimpaa. Ootko Saukko siinä? En. Okei. Melkein. Näkeekö katsojat minut? Ei. Ei ainakaan se päätös. Mutta muuta. Hei. Naamaa ei, koska tää huppu on edes. Just sitä. Vielä. Perhana rupet tiirailemaan. Sitten tuli vähän liikaa sitä. Nuutin. Aika rämpiä. Rindo. Sillis. Okkomatti. Taikasoppa. MR Jallu. Lakko. Deata. Ja ketä muu vaan. Noin. Noin. Vähän seikataan. No joko nyt. Nyt. Täs. Nyt sä et ikinä Täskö? arvaa miten tästä lähdin. Vähän tänne päin. Kaikki katsojat saavat nähdä sun ilmeisesti. It's a rolling. Mitä se oli? Maitoa, kanelia, pizzamaustetta. Koska se Maitoa, kaneli, pizzamaustet, sitten oli tätä. Ja sitten oli vielä oboi Mut kun tää Ja sitten oli vielä tätä. toi chili, niin se polttaa aivan sairaasti. Oliks hyvä? Joo. It's rolling. Okei. Mulla tehdään vielä kerran tää ja me lopetetaan varmaan. Boom. Joo. Joo, niinku. Eiku, joo. Joo, okei, mä sammutan sen. Mä sammutan sen. Loppu. Ja moikka kaikki katsojat, tilatkaa kanava tai jättäkää tykkäys. Moi!